Rata-1, Ratalle 1, Tomi Leppälä, Oulu Luikki, Rata 2, Miika Tolvanen, Sini Jyväskylä, Rata 3, Juho Nieminen, Uikki Tampere, Rata 4, Jaakko Poutamo, Sini Jyväskylä, Rata 5, Ville Koti 6, Oulun Uimaseura, Rata 6, Tatu Valtari, C6, Rata 7, Miika Pentti, Sini Jyväskylä ja Rata 8, Teetu Viitanen, Tampereen Työmäärä, Uimari. Naisten 100 metrin vapautusta finaaliin selvinneitä uimareita Lotta Nevalainen, Laura Kurki, Anna Kosonen, Testa Nurminen, Mira Palovuori, Paula Vajunen, Julia Lainekivi ja Salla Elonen. 9. Amanda Suikkonen ja 10. Eetka Parviainen. Jeremy Vakala erävoittoon ajalla 1-0.